5-vuotiaiden Suomen hevosten tasoitusajan matkana 2120 metriä paalutaan enintään 11 500 euroa tienanneet. Pisin takamatka 40 metriä ja lähtö ajetaan käsiohjelman mukaisena. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään paalulta 1 Sumi ja 2 Kihassi rinnakkain matkaan. Sitten tuli 40 metriä väliä. Sen laukkaa 3. Vänrikki lyhyesti kirjoituksessa 5 Paavolan Hurmos etenee kolmantena. Lähti siis 40 metriä takamatkalta kärkikaksikkoa nähden neljännellä sijalla. Matkaa taittaa 4 Tuhti Kersantti ja viidentenä Raville 73 Vänrikki. 2 Kihassiakin johtopaikan, mutta kartassa tapahtuu 1 Sumi ja vaihtaa johtavan takaa toiselle ja hakee tuota paikkaa takaisin Kihassilta. Vahvasti etenee 5 Paavolan Hurmos, lähenee kärkeä, joka on parinkymmenen metrin päässä. Ja ensimmäistä 500 metriä täyteen ajassa 28.4. Paavolan Hurmoksesta enemmän väliä sitten tulee 4 Tuhti Kersantti ja 3 Vänrikki. Nämä sijoilla 4 ja 5 noin 4-50 metrin päässä kärjestä. Jos on johtopaikka vaihtunut, Santtu Raitalan ohjastama numero 1 Sumia johtaa nyt. 2 Kihassi, Juha-Pekka Ahonen seuraa. Tuore derbysankari Paavolan Hurmos numero 5, Jani Ruotsalaisen suojetti kolmantena. Nyt kärkeä tavoittaa myös 4 Tuhti Kersantti, Hannu Torvinen, 3 Vänrikki. Kim Åkerlund tulevat sijoilla 3 ja 4. Nuorten sarjassa etu suoralle ja Paavolan Hurmos vaihtaa kolmannesta sisältä. Toiselle radalle ja etenee vauhdilla Sumian ulkopuolelle, kun kierros tulee täyteen, niin se tapahtuu ajassa 31.0. Johtopaikka vaihtaa omistajaa Paavolan Hurmos kärkeen, kun kirilenkki käyntiin ja jonossa mennään taas. 1 Sumia seuraa, 2 Kihassi kolmantena, 4 Tuhti Kersantti neljäntenä ja 3 Vänrikki. Viidentenä, kun mennään tallikaarteeseen ja 5 Paavolan Hurmos johtopaikalla. 1 Sumia seuraa, 2 Kihassi kolmantena, 4 Tuhti Kersantti vaihtaa nyt neljännestä sisältä toiselle radalle ensimmäiseksi. Tämän kantaan toiseen ulos nostaa 3 Vänrikki, viimeistä kertaa takasuoralla 700 metriä kisaa jäljellä. Tuhti Kersantti etenee vauhdilla numero 5 Paavolan Hurmos ulkopuolelle. Täyteen tulee kolmas väliaika, se on 26.0. 1 Sumia johtavan takana, 3 Vänrikki toisessa ulkona ja 2 Kihassi täydentää osallistujien viisikon, joka lähtee viimeiselle 500 metrille. Johtopaikalla 5 Paavolan Hurmos, taakse leikkaa 3 Vänrikki, toisella 4 Tuhti Kersantti, 1 Sumia ei kiihtyvässä vauhdissa meinaa pysyä ihan kärjen kyydissä, 2 Kihassi viidentenä, kun ollaan kartumassa loppusuoralle takamatkon. Eniten tienanneet ja kovat 5-vuotiaat näyttävät kamppailevan voitosta 5 Paavolan Hurmos, Jani Ruotsalainen kontrolloi tilannetta. 4 Tuhti Kersantti, Hannu Torvinen on tuntumassa ja kakkosena 3 Vänrikki, Kim Åkerlund kolmantena kohti maalia, mutta helppoon tyyliin hallitsee Paavolan Hurmos, Jani Ruotsalainen. Viimeiset 500 metriä, 11 minuuttia aikaa lähdön 2 esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan 5 Paavolan Hurmos, Jani Ruotsalainen tuloksella 25.1.
Ja niin, ruotsalainen tuli esittelemään kriteeriumina Derbyn sankaria Paavola Hurmasta Vermoon nuorten sarjassa, ja se esittely yleisölle tuon voitokas. Paavon tiimi omistaa Johanna Kaksonen, kasvattaja Anu Suutari hoitaa, Jani Ruotsalainen valmentaja ja ohjastaja. Voittotulos on 25-1, uran 10. voitto. Kymppi täyteen siis voittomäärässäkin. Oikein paljon onnea. No niin, tässä ihan ensimmäisenä piti Janilta kysyä, että annetaanko sekin olla kiinni. Antaa olla kiinni. Paljon onnea Paavolla Hurmoksen kanssa voitosta. Kiitos. Tottuuko tähän hevosen kanssa ikinä? Osaako sitä niin kuin oikein muuta edes odottaa? No totta kai osaa, että nämä ravikilipailut voi sattua mitä vaan. Mutta hevonen on kyllä ollut varma suorittaja. No, tämä syksy on nuorille hevosille semmoista ikäluokkakilpailuaikaa. Hän on viimevuotinen kriteerin voittaja. Tänä vuonna Völtä löytyy jo Derby. Mitkä ne on seuraavia tähtäimiä Paavola Hurmoksen kanssa? No, mennään 6-vuotiskauteen ja siellä on jotain 6-vuotislähtiä, että ajellaan niitä ja katsotaan nyt, että rahasumma on semmoinen, että varmaan pitää vähän totutella sitä aikuisia vastaakin. Kerro Jani, miltä se tuntuu, kun tallissa on tämmöinen tähti? Ei, onhan se mahtavaa, että kyllä se antaa paljon voimaa jaksamiseen. No, toivottavasti yleisö laittaa tämän hevosen mieleen. Voi olla nimittäin, että ihan varmasti joskus ties minkälaisissa karkeloissa tulee Paavola Hurmoksen näkymään. Hei, sit pakko kysyä, että kellä on noin rautainen musiikkimaku toi voittobiisi? Mikä oli tämä voittokappale? Ainakin mä luulen, että se oli voittobiisi. Se oli Kake Randelinia. Ei ole mitään käsitystä, että kuka on laittanut. Tuolta löytyy syyllinen. Ei muuta kuin lähtekää Paavola Hurmoksen kanssa kuuntelemaan tätä mahtavaa biisiä. Lämpimät onnittelut. Kiitos. Tulertys oli 5, Paavolan Hurmos 4, Tuhti Kersantti 5-4. Tulertus tunsi 2 parasta pienessä lähdössä. Voittajakirjoin 1-10, sijakirjoin toiminta 1-0-5, 1-37, kaksikirjoin 1,95. Täällä löytyy mies tosiaan tämän hyvän biisivalinnan takaa. Tomi, eikö ole mahtavaa tulla katsomaan tämmöistä hevosta paikan päälle? Totta kai. Todella hienoja. Sain vielä monta hyvää ystävää tänne, jotka ei ole ennen käynyt raveissa, niin katsomaan. Ja kohta lähdetään moikkaa Paavoon. No ihan mahtavaa. Siinä on kyllä semmoinen hevonen, että sen kanssa kannattaa vaikka muutama selfie ottaa. Miltä se omistajasta tuntuu, että on näin upea hevonen? No hienolta tietysti, ja hienoa työtä on Anu ja sitten Jani tehnyt tuolla Juvalla, niin meillä on kyllä ihan omistajina todella mukavat tunnelmat. Ja Paavo on ollut aina silloin hyvä, kun on pitänyt olla. No nimenomaan. Onko muuten derbyä juhlittu jo? Ei ole vielä ehitty kunnolla, mutta kyllä kun kotiin päästiin Jyväskylästä tuonne Joensuuhun, niin samppanjapullo aukesi silleen, mutta ei sitä yhdestä pullosta vielä kerinyt nauttia, että kyllä se ehkä useampi pullo vielä vaatii. No ihan mahtavaa. Hei, menkäänhän katsomaan varikolle, viekää sinne paljon terveisiä ja sulle hyvää kotimatkaa, se varmasti lyheni. No se lyheni, mutta lauantaina vasta, että nyt nautitaan tästäkin voitosta ihan kunnolla täällä Etelä-Suomessa. Se on oikea meininki. Kiitos haastattelusta ja paljon onnea. Kiitos paljon.